Uusi yritys. Laitetaan vähän manssia käsiin. Tällä. Jos se nyt ei liukuisi niin paljon noissa sormissa. Tässä on sama vanha. Katohan. Vittu, tää menee helposti. Kato. Ei, saatana. Mitäs nyt tähän kulmatia? Saatana. Perkele. No ei tää nyt ihan helppoa sitä syömättä. Tämmöiseen kurttuun tän saa kyllä. Oikeesti. Mä olin heittämässä tätä pannua jo muutenkin pois. Tää on ihan naarmuilla tää teflonin. Tulee ikuisuuskemikaaleja munakkaaseen, kun tällä paistelee. Ei nyt loppu. Ei jaksa enää. Tämmönen.